Toplin aina niin kuin se oli kokenut sitä, että kaikki katot oli sille liian niin kuin matalalla. Että se ei mahtunut sinne roskalaatikkoonsa, mutta ei se ollut mahtunut koskaan minnekään muuallekaan. Ja sitten mä ajattelin, että yksi kuva voisi olla silloin, kun se kertojan ääni kertoo sitä, että miten niin kun Toplin oli aina liikkunut liian matalissa, hänelle liian matalissa huoneissa. Niin sitten siinä kuvassa se voisi olla niin, että mä voisin tehdä kuvan näistä katoista ja Toplin kävelee siellä katolla. Eli se on se, missä se niin kun omassa sielussaan haluaisi niin kun kävellä korkeilla katoilla sen sijaan, että se on aina liian matalissa huoneissa. Tässä on 23 A3-levyä. Mä oon eilen leikannut niistä osan. Sitten tänään mä oon leikannut 18 levyä. Katriina nyt niinku hiessä viilaa niitä. Silleen, että me täytyy saada niinku terävyys pois reunoista. Sitten mä niinku puhdistan niitä ja pohjustan niitä, jotta niihin sitten ylipäänsä voi piirtää. Ja sitten näihin pienempiin levyihin tulee niitä hahmoja ja sitten ne leikataan irti ja kaikki pitää niin kuin pohjustaa, piirtää, syövyttää, vedostaa ja niin edelleen. Mietittiin niin sitä, että voisi olla, että kun puhutaan niin kuin siinä Toplinin näistä kodeista, että kun se asu vielä talossa, joo, niin sitten ei olekaan vaan siitä niin kuin Toplinin kodista ja niistä juhlista, mitä se järjesti, vaan voisi jakaa taustakuva vaikka 6 osaan. Ja sitten siellä olisi kuvia erilaisia sisäkuvia erilaisista kodeista. Ja sitten voisi olla niin kuin semmoinen kuva niin kuin ikkunoista, että jos ajatellaan, niin varmaan niin kuin jokainen meistä on välillä kävellyt pimeässä ulkona ja ajatellut, miten ihanaa kaikilla muilla on siellä niiden kodissa, josta me ei kuulla mitään eikä nähdä mitään muuta kuin se valoisa ikkuna. Ja sitten voisi olla niin kuin kuva tämmöisistä erilaisia valoisia ikkunoita. Joo. Sellainen asia, mikä jokainen, aika moni tunnistaa itse. Useimmat on kokenut sen, koska useimmilla on kokemus siitä, että aina omassa kodissa ei ole äärimmäisen ihanaa. On hetkiä, jolloin haluaa olla nimenomaan siellä ulkona kuvittelemassa, miten ihanaa toisten kodeissa on. Ja sitten siinä on myös se, että siihen ei kuitenkaan tarvitse puuttua. Eikä sitä todellisuutta tarvitse nähdä. Sitä todellisuutta ei tarvitse nähdä, niin siihenhän se ihanuus niin perustuu. Kyllä. Toplin Trio on levyttänyt vuonna, mitäs se oli Jaana, 2006? 2004. 2004, no ihan sama niin. Kuitenkin, että se on ihan niin kuin ollut valmiina siellä odottamassa jo kauan aikaa. Joo. Vanhaa barokkimusiikkia. Minkälainen se valinta oli sitten niistä musiikeista, että mitä te tulitte käyttämään siinä elokuvassa? No sitä nyt ei vielä oikeasti tiedä, se on vasta lähtenyt silleen liikkeelle, mutta alkuun tuli semmoinen, eikö se ollut vähän niin kuin ihan kokeilu mielessä ja se osui ihan hyvin, että varmaan sitä pitää vähän kokeillakin sitten, että mikä toimii. Et mun tapa työskennellä on sellainen, että mulla on niin kuin monta kuvaa yhtä aikaa tekeillä. Eli saattaa olla, ja harvoin mä aloitan esimerkiksi nyt, mä
en varmastikaan aloita sitä ensimmäisestä kuvasta, koska niin mun täytyy niin kun, tälleen psykologisesti huijata itseni sellaisen tilan, että mä en niin kun tavallaan ajattele sitä, että nyt on tärkeää, että tästä tulee hyvä ja sitten jos ei siitä tulekaan, niin mun täytyy tehdä uusiksi. Vaan mä aloitan jostain sieltä keskeltä sillä tavalla, että sit mä niin kun, niin kuin ikään kuin en oikeasti teekään sitä. Ja sitten ja sit mä niin kuin jatkan. Sit mä varmaan, että kun mä oon päässyt niin kuin semmoiseen alkuun saamatta sitäkään valmiiksi, niin sit mä pystyn siirtyä sinne niin kuin ihan alkupäähän aloittamaan oikeasti. Ja sitten niin sit kun mulla on useampi laatta yhtä aikaa työn alla, niin mä vältän tällä tavalla kaiken semmoisen niin kuin, tämmöisen niin kuin puhtaan laatan kauhun tai sitten sen, että mitä jos tämä menee pieleen, koska joka tapauksessa niistä ainakin menee joitakin pieleen, mutta kun siinä on useampi työn alla koko ajan, niin sit mikään ei tunnu siltä, että nyt mulla on nyt tähän hirveästi aikaa, nyt niin ei tässä tullutkaan mitään. Eli me puhuttiin Katriinan kanssa näistä tämmöisistä, ehkä siitä, että halusta tehdä mahdottomia. Niin se on mahdollista, kun ikään kuin järjestää ne olosuhteet semmoiseksi, että katastrofi on edessä joka tapauksessa, mutta sillä tavalla, että se on, koska se on niin kuin ennakoitavissa, mutta ennakoitavissa niin, että se tulee, mutta ei tiedä miltä kantilta se tulee ja lähestyy, niin silloin niin kuin sulla on kuitenkin koko ajan siinä jotain muuta semmoista, mikä on niin kuin tavallaan pelastettavissa. Just.